tälle asialle kuin mikä pantu on. Ja kiitos Jumalalle, että näin on. Armo ja totuus on tullut ja ilmestynyt Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja sen tähden ihmiselämässä, sinunkin elämässäsi, täytyy olla päivä, jolloin tämä Jumalan armo, joka on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille, on ilmestynyt myöskin sinun kohdallasi. Toisin sanoen, että olet vastaanottanut Jeesuksen omaksi vapahtajaksesi. Jos tätä päivää ja hetkeä ei ole ollut, et ole tietoisesti antanut elämääsi Kristukselle ja lähtenyt seuraamaan häntä, Jumalan armo on jäänyt kohdallasi turhaksi. Jumala on armosta ja laupeudesta, rakkaudesta rikas. Hän on siunannut sinua, auttanut monenlaisissa tilanteissa, antanut kaikkea hyvää. Sekin on armoa. Mutta jos olet tämän kaikkein tärkeimmän, suurimman, ihanimman asian ulkopuolella, jos pelastus ja armo Kristuksessa on sinulle vieras, niin tämä päivä on pelastuksen päivä juuri sinua varten. Jumalan sanassa on moniakin kohtia, joista hyvin selvästi käy esille tämä ihmiskuntaa kahteen osaan jakava asia. Muun muassa täällä Tiituskirjeessä apostoli Paavali kirjoittaa tästä ja tekee sen tällä tavalla. Luemme 3. luvusta, sen 3. jakeesta alkaen joitakin ajatuksia. Olimmehan mekin ennen ymmärtämättömiä, tottelemattomia, eksyksissä, moninaisten himojen ja hekumain orjia. Elimme pahuudessa ja kateudessa, olimme inhottavia ja vihasimme toisiamme. Mutta kun Jumalan meidän vapahtajamme hyvyys ja ihmisrakkaus ilmestyi, pelastihan meidät, ei vanhurskaudessa tekemiemme tekojen ansiosta, vaan laupeutensa mukaan uudesti syntymisen peson ja pyhän hengen uudistuksen kautta, jonka hengen hän runsaasti vuodatti meihin meidän vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kautta, että me vanhurskautettuina hänen armonsa kautta tulisimme iankaikkisen elämän perilliseksi toivon mukaan. Ja tämän jälkeen seuraavat ihanat sanat. Tämä sana on varma. Ja Paavali jatkaa ja sanoo, minä tahdon, että sinä näitä teroitat. Ei siis ole turha asia tätä asiaa tuoda esille tässäkään yhteydessä. Paavali toteaa, että olimmehan mekin ennen tällaisia ymmärtämättömiä, tottelemattomia, eksyksissä, moninaisten himojen ja hekumain orjia, eli me pahuudessa ja kateudessa olimme inhottavia ja vihasimme toisiamme. Hän puhuu entisestä elämästä, elämästä, jossa ei vielä Kristus ollut saanut tulla ihmiselämää. Mutta kun se päivä tuli, jolloin ihminen tuli Jeesuksen tykö ja Jumalan henki tämän sanan kautta uudesti synnytti hänet elävään toivoon, tapahtui muutos. Paavalin sanoja käyttääkseni, se mikä oli vanhaa, se katosi ja uutta annettiin tilalle. Elämä muuttui. Tapahtui valtava ihme. Ihmisestä, joka oli synnin orja, kaiken pahuuden vanki ja siteissä, tuli iloinen, vapaa, onnellinen. Tapahtui täydellinen vallankumous. Sinne jäivät viinat ja tupakat, huumeet. Sinne jäi haureuden harjoitus ja kaikki muutkin paheet, pienet ja suuret synnit. Synnin ja synnin välillä, kun ei ole eroa, kun on kysymys iankaikkisesta kadotuksesta. Pieni synti hukuttaa siinä kuin suurikin. Mutta sinne jäivät kaikki. Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki saatiin anteeksi. Ja Jeesus antoi uuden ihmeellisen elämän. Voiman vaeltaa uudessa elämässä. Ja nyt voidaan yhtyä näihin ihaniin sanoihin. Pelasti hän meidät.
ei vanhurskaudessa tekemiemme tekojen ansiosta, ei omin ponnistuksin, omin yrityksin ja hyvin tehoin, vaan laupeutensa mukaan, uudesti syntymisen peson ja pyhän hengen uudistuksen kautta. Ja miten se tapahtui? Jonka hengen hän runsaasti vuodatti meihin, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, että me vanhurskautettuina, se on syyttömiksi Jumalan edessä julistettuina Jeesuksen sovintotyön tähden, tulisimme ihan kaikkisen elämän perilliseksi toivon mukaan. Ja tämä sana on varma. Praise the Lord. Kunnia ja ylistys ja kiitos Herralle. Pelasti hän meidät. Onko Jeesus, onko Jumala saanut pojassaan ilmestyä pelastajana sinun elämässäsi? Rakas suomalainen kuulija, sinua ei auta kirkot, ei suunnat, ei helluntaikirkkokaan, mutta on yksi, joka voi sinua auttaa, ja se on Jeesus. Ja minä kiitän Jumalaa siitä, että minä voin suositella häntä. Se on Kristusta. En itseäni, en kirkkoani, en mitään ihmistekoa oppia, vaan häntä, Jumalan poikaa. Hänen maahan vuotaneen sovintoverensä, ihmeellistä armoa sinunkin kohdallesi. Kun koet tämän ihmeen, koet, miten elämäsi muuttuu, tiedät, mistä on kysymys, kun puhutaan pelastuksesta. Jos et olisi syntynyt tähän aikaan, et nyt kuuntelisi näitä sanoja. Eräänä päivänä sinä synnyit maailmaan. Ellet synny Jumalan hengestä, Jumalan sanasta, Jumalan valtakuntaan, et koskaan tule sitä näkemään, puhumattakaan, että olisit siellä sisällä. Sitä varten Kristus tuli, että hän antaisi sinulle ihan kaikkisen elämän. Kelpaako se? Jumala jätti ratkaisun teon sinulle. Ota taikka jätä. Astu sisälle ahtaasta ovesta tai ole astumatta. Mutta muista ystäväni, eräänä päivänä Jumalasi edessä tuomiolla seisoessasi sinä tiedät, mistä oli kysymys. Mutta nyt on armon päivä ja pelastuksen päivä, syntien anteeksi saamisen päivä. Miksi siirtäisit ratkaisun tekoa tuonnemmaksi, jos Jeesus ei ole vielä elämääsi tullut? Miksi et vastaanottaisi tätä suurinta lahjaa ja kokisi, mitä on tulla Jumalan omaksi? Mitä on omistaa Jeesus, tuntea hänet omakohtaisena vapahtajana? Olet Jumalan temppeli, Jeesuksen verellä ostettu. Jumala haluaisi tulla asumaan temppeliinsä. Avaatko sydämesi oven? Jeesus seisoo sydämesi ovella ja kolkuttaa ja vakuuttaa kaikille, jotka avaavat oven. Minä käyn sisälle ja aterioitsen tuon ihmisen kanssa, hän minun kanssani. Johanneksen evankeliumin 14. luku, hän sanoo ihanasti, minä ja isä tulemme tuon ihmisen tykö ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Oo, mikä valtava Jumalan armo, uudesti syntymisen ihme. Ja se tapahtuu nyt, kun avaat sydämesi oven Jeesukselle. Voit puhua, niin oli ennen, mutta näin on tänään. Ja jos lankeat, ei uskovainen täydellinen ole, oi kaukana siitä. Jeesus on valmis auttamaan sinua, nostamaan, kantamaan ja pelastamaan. Hän kastaa sinut pyhällä hengellä ja tulella. Ja sinä voit seurata häntä elämäsi loppuun asti ja olla kerran perillä kirkkaudessa taivaskodissa. Me rukoilemme yhdessä. Jeesus, minä kiitän sinua tästä valtavasta ihmeestä, armo teosta ja työstä, joka tapahtuu Golgatan sovintoveresi kautta, pyhän hengen ja sanasi kautta, kun ihminen tulee sinut tykösi ja vastaanottaa sinut omana vapahtajana. Jeesus,
siunaan rakkaitasi, jotka ovat näitä sanoja kuulleet, ja julistan jokaiselle katuvalle ystävälle synnit anteeksi, ja pyydän uudesti synnytä, kasta taivaan tulella. Kiitos Herra, että sinä teet sen, mikä ihmiselle, mikä laille, opin kappaleille, kirkoille ja suunnille on mahdotonta. Sinä teet sen vielä tänään, pyhän henkesi ja sanasi kautta. Jeesus, jää siunaamaan rakkaitasi sillä armolla, mitä itse kukin tarvitsee. Aamen. Enitäin. Tervetuloa, ystävät, kirkkoon People's Roadille kuulemaan Herran sanaa. Sunnuntaisin aamulla 10:00, raamattutunti lasten kokousen aikana, 11:00 päiväkokous ja pyhäkoulut, ja illalla ilosanoman ilta. Älä unohda muitakaan tilaisuuksia. Englannin kielen luokka tiistai-iltaisin 6:30, suomen kielen luokka perjantai-iltaisin 6:30. Keskiviikkoiltana rukouskokous 6:00, sen jälkeen raamattutunti ja nuorten tilaisuus joka perjantai noin 8:00. Muistutan sinua, että ensi sunnuntaina viikon kuluttua ei ole iltatilaisuutta kirkollamme, vaan menemme kuulemaan tohtori Paul Smithiä, joka julistaa Herran sanaa täällä suussa. Tilaisuus on sunnuntai-iltana, siis viikon kuluttua 7:00 Elizabeth Parkissa olevassa John Rode Areenalla. Tervetuloa ystävät tähän tilaisuuteen, ja mikäli suomalaisia on siellä niin monia, että tulkkaaminen siis englannista suomeksi on asiallista, niin se myöskin järjestetään. Siis ymmärrät, mitä tohtori Smith meille puhuu. Ja muistappa Aimo Huttusen tuleva kokoussarja. Helmikuun 19. päivä keskiviikosta sunnuntaihin saakka ilosanomaa sanoin ja sävelin. I really hope that you remember our all meetings and you are welcome. Our Bible studies and good news meetings, Sunday evenings, Sunday schools are always in English. You understand, you are welcome. And if you want to learn Finnish language, please welcome every Friday night, 6:30. And other meetings too. Don't forget. I want to meet you as soon as possible. God bless you, my dear friends. Okay. Sitten vähän myöhemmin aamupäivällä, puolen päivän aikaan, puolen päivän jälkeen ja vieläpä ilta myöhällä hän lähtee ulos ja aina hän tapaa joutilaita ihmisiä seisoskelemassa. Kysyy heiltä, miksi seisotte joutilaina, ja saa kuulla vastauksen, kun ei kukaan ole meitä palkannut. Ja hän palkkaa heidät ja lähettää työhön viinitarhaansa. Ja sitten, kun työpäivä on kulunut, hän kutsuu palvelijansa, työmiehensä koolle, ja he saavat palkan tehdystä työstä. Siitä työstä, jonka he tekivät viinitarhassa. Ajattelen, että tämä päivä, jonka aikana viinitarhan herra lähtee palkkaamaan työmiehiä viinitarhaansa, on meidän ihmisten elämä. Olkoon se nyt sitten lyhyt taikka pitkä, ihmisen kokonainen elämä tässä ajassa. Muistatko, ystäväni, sinä, joka olet nuoruusvuotesi taaksesi jättänyt, ehkä parhaan miehuutesikin, ehkäpä elät elämäsi ehtoossa, muistatko, kuinka viinitarhan herra kysyi sinulta,
elämässä keväimessä, etkö haluaisi tulla minun viinitarhaani? Muistatko rippikoulussa oloaikasi, kun Jumala puhui sinulle, kutsui sinua työhön viinitarhaansa? Ja sinulla oli kiire, oli muita asioita, maailma veti ja houkutteli, ja niin kävi sen toisenkin kerran, ehkäpä useammankin. Ja elämäsi kului, elämäsi vuodet vierivät kaikessa työssä ja touhussa, ja tunnet, että elämä on kulunut, ja mitään ei ole jäljellä. Ehkä sinulla on rahaa pankissa, ehkä jälkeen jääviesi elämä on turvatumpaa tässä ajassa kuin mitä sinulla on ollut. Sinun raadantasi ja työntekosi, vaivan näkösi, on tässä mielessä kantanut hedelmää. Se on hyvä asia, mutta koet oman elämäsi arvottomaksi. Miksi? Miksi olen elänyt ja mihin olen matkalla? Ystäväni, olitpa nyt missä elämäsi vaiheessa tahansa, usko minua, Jeesus Jumalan poika, viinitarhan Herra, seisoo sinun sydämesi ovella ja kolkuttaa, haluaa palkata sinut työhön. Ihmiselämässä vain se, minkä teemme Jeesukselle, minkä teemme rakkaudesta häneen lähimmäisillemme, työtä hänen viinitarhassaan, vain se on arvokasta. Vain se jää, vain se pysyy, ja vain siitä maksetaan palkka. Ystäväni, kaikki muu palaa eräänä päivänä poroksi. Kaikki muu menettää merkityksensä ja arvonsa. Kukaan ei sinua muista enää 100 vuoden jälkeen. Harvat ihmiset yltävät sellaisiin saavutuksiin, että heidän nimeänsä mainitaan tulevien sukupolvien keskellä. Sinun elämäsi, sen työ, vaivan näkö, tulokset, ne unohdetaan ikuisiksi ajoiksi. Mutta ystäväni, se mitä sinä teet Jeesukselle, mitä teet hänen viinitarhassaan lähimmäistesi hyväksi, se eräänä päivänä noterataan ja siitä maksetaan palkka. Ja olen huomannut, että juuri tässä on meidän elämämme sisältö. Siinä on se elämän suola ja maku. Mitä olisikaan elämä ilman tällaista todellista elämän tarkoitusta ja sisältöä? Jos se vain kuluu kaikessa ajallisessa. Olen joskus pannut merkille, että jotkut tykkäävät rassata vanhoja autoja. Jotkut tykkäävät rakennella kesämökillään. Jotkut kasvimaataan hoitaa ja niin edespäin. Kaikki hyviä harrastuksia. Oi miten monet viettävät elämänsä useat päivät kalavesillä ja metsällä ja niin poispäin. Se on hyvää. Ihmisellä täytyy olla jotakin harrastusta työn vastapainona. Mutta kaikki on merkityksetöntä, ellet tee työtä Herrasi viinitarhassa. Jospa ystäväni tänään vastaisit viinitarhan Herralle myöntävästi, kun hän kutsuu sinua pelastukseen, kun hän kutsuu sinua työhön. Me rukoilemme nyt yhdessä, ja viinitarhan Herra todella haluaa palkata sinut työhön, kun annat elämäsi Kristukselle. Tulet hänen todistajakseen, hänen työmiehekseen, lähellä ja kaukana. Jumala osoittaa sinulle paikan seurakuntansa keskellä. Koet, olkoon elämäsi loppuaika sitten pitkä taikka lyhyt, sisältörikkaan, mielenkiintoisen ja jännittävän elämän. Kaikki alkaa siitä, että Kristus tulee sinun elämääsi. Ja nyt me rukoilemme. Jeesus, me kiitämme sinua rakkaudestasi meitä ihmisiä kohtaan. Kiitos siitä, että olet todella lähtenyt palkkaamaan meitä työhön viinitarhaasi. Kiitos tästä elämämme tarkoituksesta. Kiitos siitä, että olet
todella nähnyt meidät kelvollisiksi ja arvollisiksi näin suureen tehtävään. Jeesus, näet rakkaasi televisioittensa ääressä. Tiedät, kuinka monen ihmisen kohdalla elämä on palannut poroksi. Mutta Herra, se mitä jäljellä on elämästämme, me haluamme antaa sen sinulle. Minä rukoilen, siunaa sitä ystävää, joka tässä hetkessä on tykösi tullut. Kiitos, että annat hänen kokea syntien anteeksi antamuksen maahan vuotaneessa sovintoveressäsi. Kiitos, että hän saa olla sinun viinitarrassasi työssä elämänsä loppuun saakka, tästä hetkestä alkaen. Jeesus, kiitos, että johdatat ja autat kaikessa. Aamen. Tervetuloa, rakas ystäväni, kuulemaan tätä samaa ilosanomaa, sanomaa Jeesuksesta, Jumalan valtakunnasta, kirkkoomme. Minne saapuu matkallaan, kuinka herra vaan.
taivaan sua kunnioitan. Itses polvistun palvon ja rakastan tahdon. Itse taivaan sua kunnioitan. Poika Jumala ihmeellinen, Herra Jeesus olet ihmeellinen. Synnit syömestäin vei, hengen temppeliksen sei, Herra Jeesus olet ihmeellinen. Pyhä Henki sinä lohduta jo. Pyhä Henki sinä lohduta jo. Elät mun syömessäin, johdat tiellä eteenpäin. Pyhä Henki sinä lohduta jo. Thank you.